Okei, mulla on semmonen niin se täytyisi olla vaan niinku perusmandaan. Punainen. Ei mitään ylipäätäistä. Sellainen saa olla, mutta se saa olla kristillä. Eikä täytyy harkita. Ja sitten sit siinä oli, että koiralla saa sitoa otsatukan, kunhan se ei ole koriste. Ei, voi Alma. Häpeikö se jos sille joku setti? Kyllä se vähän voi ihan raskalle tehdä. Ei, ai leti. Joo, se on koriste. Ei. Onneksi. Saako Alma olla aina kärpässä? Eikö sä synnyttää siis? En mä vielä. Ajattelin, että se synnytys. Se on doula. Erikoistus. Ota nyt, mene nyt keittämään sitä kahvia. Minä huudan, jos tää ei tapahtu. Saara tulee hauta. Sääli, mutta se on mukavaa, että on vaan toinen vuosi nukkua ja toinen päivä. Niinhän me viimeiskin tehtiin. No ei siinä. Minä muistin hoidon. Kun se menee, niin mikä se on sun koira? Aivan. Ja seuraava syntyi 14 Enpä oikeasti sitä liikaa, että se oli näin lähellä, että ei tarvinnut lähteä. Onnellisen voidaan teki rauhallisesti töitä koko ajan. Joo. Se ei koske selvästi myös huimasti sen välillä. Ja sitten taas kun käytettiin kissana onko sä menossa sinne rinkereiden sinne meidän kohteeseen taas ääni? Sitten mä päätän kesken päästä. Ei, koska mä olin selkeästi